Moikka! Tällä videolla mä puhun aiheesta, josta mä oon itse todella innostunut. Elikkä vuoden sykli on nyt tullut päätökseensä. Vuosi sitten mä osallistuin seminaariin, jossa oli puhujina eri alojen asiantuntijoita hyvin mielenkiintoisista aiheista, kuten esimerkiksi sydämen toiminnasta, vedestä, verestä, äänestä, ravinnosta, mikrobeista ja energiasta. Ja Eileen McCusick oli yksi tämän konferenssin puhujista, ja hän kertoi siellä biofield tuningista, eli menetelmästä, jossa äänihaarukan värähtelyllä vaikutetaan meidän kehossa ja kehon ympärillä olevaan energiaan ja autetaan vapauttamaan sinne lukkiutuneita asioita, jotka voi näkyä häiriöinä tai jännityksinä meidän kehossa tai mielessä. Ja mä tiesin heti, että tässä on asia, jota mä tulen harjoittamaan ja opiskelemaan, ja sillä tiellä mä olen. Ja tämän vuoden aikana voin sanoa, että ihan uusi maailma on avautunut mun tietoisuuteen. Mutta mitä ihmettä tämä biofield tuning on, ja miksi mä vaikutuin siitä niin, että mä otin virkavapaata mun vakituisesta työstäni? Eli meillä on tämä meidän fyysinen keho, ja sen lisäksi meidän kehon ympärillä on energiakenttä. Vähän niin kuin maapallon ympärillä on magneettikenttä ja auringolla on heliosfääri. Ja meidän jokaisella kehon osalla, sydämellä, aivoilla, hermostolla, solulla, kaikilla on sähkövaraus, ja sen ympärille muodostuu magneettikenttä. Ja niin kuin akustisen fysiikan tutkija John Stuart Reid on kauniisti sanonut, että meidän jokaisella solullamme on oma laulunsa. Ja kun se laulu on harmoniassa, niin silloin kaikki toimii. No paitsi, että meidän jokaisella kehon osalla on oma kenttänsä, niin ne on myös osa yhteistä ihmisen biokenttää. Ja tämä biofield, eli tämä biokenttä, on sellaisen sähköisen tiedon kenttä, joka kulkee meidän kehossa ja meidän kehon ympärillä. Ja se biokenttä on semmoinen tooruksen muotoinen, eli vähän niin kuin semmoinen paksu donitsi tai omena, jossa on keskuskanava, joka kulkee tätä meidän ihmisen keskilinjaa pitkin. Ja silloin, kun kaikki on kunnossa, kaikki virtaa, niin silloin me ollaan terveitä ja hyvinvoivia. Mutta jos tähän järjestelmään tulee häiriöitä, niin silloin se voi näkyä meidän kehossa tai mielessä. Tämä biokenttä sisältää kaiken tiedon. Eli se sisältää kaiken tiedon meidän elämän varrelta. Meidän kaikki tunteet, meidän kaikki kokemukset, meidän kaikki uskomukset, kaikki meidän elämän tapahtumat on tallennettuna sinne. Nekin, mistä me ei olla enää lainkaan tietoisia. Biofield tuningissa käydään tätä meidän kehon biokenttää läpi äänihaarukoiden avulla ja palautetaan sieltä löytyviä tukkosia kohtia harmonisemmin. Eli äänihaarukkaan, tässä on yksi niistä, niin sen värähdellessä siihen äänihaarukkaan syntyy heikko magneettikenttä, jonka avulla me voidaan siirtää juuttunutta energiaa takaisin virtaukseen, ja silloin siinä kiinni ollut jännitys, tunne tai kipu saattaa laueta. Ja kun se tukos aukeaa, niin silloin se energia palautuu takaisin meidän käyttöön. Magneettikenttä ohjaa sähkövirtaa. Kun me liikutetaan magneettikenttää meidän kehon ulkopuolella olevassa kentässä, niin me muutetaan samalla sitä sähkövirtausta meidän kehossa. Eli jos meidän kehossa on kipuja jollain alueella, niin yleensä siellä on liikaa jännitettä. Ja nyt me voidaan löytää sitä sähkövirtaa vastaava magneettikenttä siitä biokentästä meidän kehon ulkopuolella. Ja kun me muutetaan sitä tapaa, millä se energia virtaa siellä magneettikentässä, niin me muutetaan myös sitä tapaa, millä se sähkö kulkee meidän kehossa ja se tukos voi sieltä vapautua.
Kun äänihaarukka kohtaa paikan, missä kehon tai kentän energiat on tukossa, niin se ilmaisee sen paikan ja harmonisoi ja avaa siellä sen energian virtausta, jolloin se tukos voi avautua. Meillä on aina kerrottu, että meidän muistot, kokemukset, ajatukset, tunteet sijaitsee meidän aivoissa, mutta nyt voikin olla niin, että me löydetään niitä esimerkiksi vaikkapa meidän vasemman lantion alueelta. Ja ihan niin kuin musiikki ilmaisee tunnetiloja, eli jos sä kuulet vaikka surullista musiikkia, niin sä kuulet sen siitä musiikista. Niin samalla lailla äänihaarukat ilmaisee sitä ihmisen värähtelytietoa. Äänihaarukat saattaa esimerkiksi löytää sellaisen alueen, semmoisen kohdan, johon on varastoituneena ne muistot, ne tunnetilat, ne kokemukset, joita sä koit vaikka 7-vuotiaana, kun te muutitte, ja kaikki sun vanhat ystävät jäi sinne vanhaan asuinympäristöön. No tällainen perus biofield tuning -hoito, eli biokenttähoito, se kestää noin tunnin, ehkä ensimmäisellä kerralla noin tunti 15 minuuttia, 75 minuuttia. Ja siinä hoidossa mä käytän 2 tyyppisiä haarukoita, eli tämmöisiä niin sanottuja painottomia haarukoita mä käytän pääasiassa siinä kehoa ympäröivässä kentässä, jossa tämä perushoito suurimmaksi osaksi tapahtuu. Eli nämä painottomat haarukat, niin nämä tuottaa sellaisen kuuluvan äänen, ja sitten sen äänen avulla meidän on mahdollista saada informaatiota, tietoa, mitä siellä meidän kentässä tapahtuu. Eli se ääni ei ole aina tasainen, se saattaa joskus nousta tosi korkeaksi, tosi hälyttäväksi ja sitten taas joskus laskea tosi alas ja jopa hävitä ihan kokonaan kuulumasta. Esimerkiksi jokaisella siellä kentässä kohdatulla tunteella, niin siellä on oma värähtelynsä, jonka tämä äänihaarukka sitten poimii. Ja näitä on eri hertsisiä, tämä on 174 hertsiä, tämä on se mitä mä pääasiassa käytän siinä. Sitten on vähän korkeampia taajuuksia, tässä on 417 hertsiä ja sitten kaikkein korkein on tämä 528 hertsiä. Ja missä tahansa siellä meidän kentässä on jumissa energiaa, niin vastaava jännitys löytyy myös sieltä meidän kehosta. Ja kun tämä äänihaarukka löytää sieltä kentästä sellaisen tukkosen kohdan, niin se ikään kuin kommunikoi sen meidän kehon kanssa. Vähän niin kuin, että hei keho, täällä kuulostaa vähän epävireiseltä. Ja sitten keho vastaa, että ai, niinpä onkin. Ja sitten se keho alkaa virittämään itseään uudelleen sen äänihaarukan luoman tasaisen, tasapainoisen värähtelyinformaation avulla. Eli me käydään sen kokemuksen värähtelyinformaatio uudelleen läpi ja sitten tasapainotetaan, päästetään siitä irti ja vapautetaan se. Vähän niin kuin me katsottaisiin peiliin ja sitten me huomattaisiin, että meidän poskessa on vaikkapa tahra ja sitten me pyyhitään se tahra pois. Sitten näiden painottomien haarukoiden, jotka tuottaa tämän selkeästi kuuluvan äänen, niin niiden lisäksi mä käytän myös tällaisia painohaarukoita. Ja näitä mä käytän pääasiassa kehossa, toisinaan myös kentässä. Eli nämä painohaarukat, nämä värähtelee ilman, että näistä kuuluisi sellainen selkeästi kuuluva ääni. Ja näiden painohaarukoiden avulla on sitten mahdollista vapauttaa sieltä kehosta sellaisia syvälle juurtuneita tukkeumia. Ja samaten näitä voidaan sitten käyttää myös kentässä. Esimerkiksi semmoisissa kohdissa, missä sitten siellä on sellainen tosi juuttunut kohta, jumiutunut kohta, joka ei meinaa sieltä päästää irti. Nämä kaikki painohaarukat, mitä mulla on käytössä, niin nämä perustuu Schumannin resonanssiin. Eli Schumannin resonanssin, sen voidaan ajatella olevan sellainen maapallon värähtely, vähän niin kuin maan sydämen lyönnit, joka vaikuttaa sitten ihan kaikkeen tällä meidän maapallolla. Ja meidän aivoaaloissa se Schumannin resonanssi 7,83 hertsiä, niin se vastaa meidän aivoaaloissa sellaista tosi syvää, rauhallista, tasapainosta, rauhan tilaa. Ja
Tämä äänihaarukka tuo sitä samaa värähtelyinformaatiota sitten sinne meidän kehoon. Esimerkiksi tämä äänihaarukka, niin tämä on 8 kertaa se Schumannin resonanssi. Eli se Schumannin resonanssi itsessään on niin matalatajuinen värähtely, että semmoiseen ei ole äänihaarukoita, mutta sitten sen Schumannin resonanssin kerrannaiset, niin nämä äänihaarukat sitten, nämä painolliset äänihaarukat perustuu siihen. Ravinto, saasteet, myrkyt, kaikki vaikuttaa tietenkin isosti siihen meidän terveyteen. On kuitenkin ihmisiä, jotka elää hyvinkin saastuneessa ympäristössä ja näyttää selviävän ihan hyvin. Nyt myös tunteilla on iso merkitys meidän kokonaisvaltaiselle hyvinvoinnille. Ja me kaikki tiedetään, että tunteet voi saada aikaan ihan fysiologisia reaktioita. Ne voi vaikuttaa meidän sydämen sykkeeseen, hengitykseen, verenpaineeseen, vatsan toimintaan, ihan kaikkeen siellä meidän kehossa. Eli jos meidän mieli ja tunteet ajautuu pois tasapainosta, niin silloin tämä meidän sähköinen systeemi menee myös epävireeseen. Ja se voi näkyä muun muassa niin, että tietyille alueille tulee pakkautumista, joka voi näkyä esimerkiksi kipuna tai sitten tulehduksena. Ja sitten toisaalta jollekin toiselle alueelle saattaa tulla puutetta. Ja nyt iso osa siitä meidän tunnekuormasta johtuu siitä, että me ei tiedetä, mitä me tehtäisiin niille meidän tunteille. Ja nyt biokentän anatomia onkin paljolti sitä, että missä me säilötään täällä meidän kehossa ja kentässä niitä tiettyjä tunteita. Esimerkiksi suru näkyy usein täällä vasemman olkapään alueella. Siellä saattaa näkyä myös esimerkiksi tuska maailman asioista. Sitten taas viha, niin viha saattaa näkyä täällä oikealla solarpleksuksen alueella, eli täällä vatsan maksan alueella. Ja sitten taas esimerkiksi turhautuminen siihen, että meidän tarpeisiin ei ole vastattu jossain meidän elämän vaiheessa, saattaa sitten näkyä siellä meidän vasemman lantion alueella. Ja vastaavasti sitten ylitekeminen ja ylisuorittaminen usein muiden vuoksi, niin sitten saattaa näkyä siellä meidän oikean lantion vaivoina. Eli eri tunteet löytyy usein tietystä paikasta sieltä meidän kehosta. Jos me saadaan vapautettua niitä tunnetiloja, niin silloin kaikki se energia, joka on ollut sitoutuneena niihin, niin se vapautuu. No, tässä meidän kentässä, tässä meidän ympärillä, siinä on myös ikään kuin puun vuosirenkaita. Ja ihan kauimpana siellä kentän reunalla, niin siellä on meidän hedelmöittyminen, sikiöaika, syntymä. Sitten sieltä kun tullaan lähemmäs sitten sitä meidän kehoa, niin tullaan lähemmäs ihan tätä nykyhetkeä. Ja usein suurin osa siitä meidän energiasta on sidottu meidän menneisyyteen, eli niihin kaikkiin muistoihin, kokemuksiin, uskomuksiin, tuntemuksiin, traumoihin, mitä me ollaan elämän varrella koettu. Ja sitten kun ne tuodaan lähemmäs tätä kehoa ja palautetaan sinne kehon keskilinjaan sakrojen kautta sitten sinne virtaukseen, niin me vapaudutaan elämään enemmän tässä nykyhetkessä. Me reagoidaan usein nykyhetkeen meidän aiempien kokemusten ja uskomusten kautta. Eli niin sanotusti triggeröidytään. Ja vaikka me tiedetään, että se ei ole linjassa meidän sisäisen tasapainon kanssa, niin me ei usein mahdeta niille meidän reaktioille mitään. Eli sen sijaan, että me vastattaisiin siihen tilanteeseen selkeydestä ja rauhasta käsin, niin me koetaan, että me ollaan jollain tasolla uhattuna ja me puolustaudutaan. Meidän jokaisen sisällä on syvä selkeyden, rauhan ja tasapainon tila. Ja kun me puretaan siihen päälle kasautuneita epävireisiä kohtia, niin me ollaan yhä enemmän kosketuksissa sen meidän sisäisen todellisen itsemme kanssa. Ja silloin me vapaudutaan elämään tässä nykyhetkessä ilman, että meidän täytyy reagoida niihin tilanteisiin meidän vanhojen filttereiden läpi. Jos sä haluat katsoa, minkälaisia hoitoja mä tarjoan, niin sä voit käydä katsomassa Facebookista Kaisan kammarisivut.
Ja mä otan vastaan siis Vääksyssä ja mahdollisesti myös sitten Aitoon seudulla. Mutta jos tämä fyysinen etäisyys tuntuu susta liian pitkältä ja sä olet kuitenkin kiinnostunut ja haluaisit kokeilla, niin mä tarjoan myös etähoitomahdollisuutta. Ja se voi kuulostaa nyt vähän oudolta ehkä ja vähän hassultakin, mutta tosiaan se tapahtuu niin, että esimerkiksi Zoomin kautta ollaan yhteydessä ja mä toteutan sen hoidon täsmälleen samalla lailla kuin mä tekisin sen, jos olisit fyysisesti täällä paikalla ihan pieniä poikkeuksia lukuun ottamatta. Ja kaikki se tieto, mikä löytyy silloin, kun se ihminen on täällä fyysisesti läsnä, niin löytyy myös silloin, kun sen ihmisen energiakeho on täällä läsnä. Ja kaikki hoidot, mitä mä oon itse vastaanottanut, niin mä oon vastaanottanut ne kaikki etänä. Ja mä en tiedä tällä hetkellä, että Suomessa kukaan muu tekisi näitä biofield tuning hoitoja, mutta sen sijaan maailmalta löytyy paljonkin, eli jos kiinnostuit ja haluat kokeilla, niin biofield.com-sivustolta löytyy sitten eri puolilta maailmaa näitä hoitoja, jotka useimmat sitten antaa myös sitten näitä etähoitoja. Mutta koska mä tiedän, että tämä kuulostaa tosi uudelta ja ehkä oudoltakin, niin mä haluaisin tarjota nyt kaikille kiinnostuneille mahdollisuutta saada pieni aavistus siitä, minkälaista tämä hoito on. Eli mä tarjoan mahdollisuutta semmoiseen ilmaiseen 10 minuutin hoitoon, jossa käydään läpi meidän energia tähän meidän keskuskanavaan, niin sen kumpaankin päähän sijoittunutta positiivista ja negatiivista chakraa, eli mä kutsun niitä aurinkopisteeksi ja maapisteeksi. Eli mä aukasen niitä, siirrän ne tarvittaessa omalle paikalleen, aavistuksen etäämmälle sieltä kehosta, ja sitten mä vahvistan tätä keskuskanavan virtausta, joka on ihan oleellinen osa sitten meidän kehon ja mielen hyvinvointia, että siellä kaikki toimii ja kaikki virtaa. Ja tämä maa- ja aurinkopisteiden avaus on se, minkä mä toteutan aina jokaisen hoidon aluksi. Eli se vahvistaa sen energian virtausta ja avaa sitten olemaan läsnä tässä nykyhetkessä. Ja erityisesti sen maapisteen avauksen mä oon havainnut olevan ihan keskeinen tekijä meidän kaiken hyvinvoinnin perustalla. Eli sen avulla me voidaan sitten purkaa kaikkea meidän kehossa olevaa ylimääräistä liiallista energiaa ja samalla niitä mielen jännitystiloja, kun meillä on yhteys sinne maahan. Eli me ollaan hyvin maadotettuna. Eli jos haluat kokeilla tällaista noin varttitunnin pituista ilmasta hoitoa, niin mä laitan tämän videon alapuolelle sähköpostin, jonka kautta sä voit ottaa sitten muhun yhteyttä. Jos sä haluat vain muuten itseksesi parantaa sitä energiavirtausta sun kehossa, niin yksi helppo, ilmainen ja kaikkien saatavilla oleva tapa on kävellä paljain jaloin ulkona. Eli paljaiden jalkojen yhdistäminen maahan auttaa maadottamaan sitä energiaa ja sitten vastaavasti tuomaan kehoon niitä maan negatiivisesti varautuneita ioneita. Ja tietenkin yksi vaihtoehto on pulahtaa jo viilenneeseen veteen. Mä suosittelen myös kuuntelemaan vesi- ja valomeditaatioita, jotka löytyy tältä kanavalta. Ja sitten myös sitä, kun olo käy vaikeaksi äänitettä, joka on tehty sellaisia hetkiä varten, kun meidän olotila on hankala ja me ei oikein tiedetä, mitä me tehtäisiin sille meidän sen hetkiselle tunnetilalle. Mä tuun varmasti jatkamaan tästä aiheesta myös toisilla videoilla, esimerkiksi käymään läpi vaikkapa lisämunuaisten tai maksan tai kilpirauhasen käsittelyä. Heippa!